Moi kaikille, Salla täällä, eli Salsu. Nyt kysy pitkästä aikaa Minecraftin survivalla sarja. Ja tosiaankin tämä survival on omilla vaatimuksillani pelailen, eli mä en saa tappaa eläimiä. Ja sitten tosiaankin timantit mun pitää löytää, eli mä en saa kaivaa sinne tiettyyn kerrokseen, etsiäkseen timantteja, niiden pitää löytää arkuista tai luolista. Ja sitten niin maastoa mä en saa muokata kuin vain korkeintaan 10 blokkin verran. Joo, elikkä tässä viimeksi jäätiin. Nää raudat oli täällä. No täällä on kans tulossa rautaa. Laitetaan nuo raudat tuonne vielä. Noin. Nopeampaa. Ja mitähän me oltiin viimeksi tässä tekemässä? Mutta noin. Täällä alhaalla oli, mä en muista enää. Okei, täällä nyt tuli nämä. Enchantment-pöytä ja lapista ja enchantment-kirja, arkut. Ja nether-portaali tuli tänne. Okei, ja täällä oli tämä luola. En muista tästä luolastakaan yhtään mitään. Okei, tuota pitäisi vähän tuota alta täältä vähän sisustella näitä, muuttaa joksikin muuksi materiaaliksi näitä seiniä ja kattoa ja tai kattoa, että kattoakin voisi muuttaa, kyllä. Tuolla taas sitten niinku vaikka porrashommelin. Joo. Cobblestone portaan tuohon kohtaan. Mä survin välillä mä toin kaas niin snapshotin asensin. Mikä elikkä tuota noin. Mä tän tehnyt tän katon nyt. Siinä on kyllä vähän vielä pikkuisen niin kuin jotain parantamisen varaa tässä katossa. Taisi olevaan, mutta saa nyt hetkellisesti nyt kelvata. Kattopi tuossa. Täällä on joku luola ommeli. Sähän leventää noita viljaistutuksia täällä, tätä varmia. Mutta. Mutta noin. Tänne vähän. Sitten nämä takaisin tänne näin. Heitetään nämä loput viljat. Siemenet tuonne, niillä ei tehdä mitään. Sitä olisi voitu kyllä vähän laajentaa tuota varmausta, mutta ne meni nyt sinne. Sinne menivät. Otas oikeastaan tuota noin. Tästä nyt muutamat leivät taas tuosta. Joo, toki meillä leipää kyllä. Voitais tehdä kanava aitaus kanoille tai. Tai joo, tää on. Me on vähän niinku.
niin kuin arku pikkuisen täynnä alkaapi olemaan. Duudududa. Tehdään nyt yksi arkku lisää. Tänne. Tehdään tuosta. Hyvä. Tänne on. Noin. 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 Noni. No. Upsi Daisy. No ja saadaan tähän sitten jälleen arkku. Ai. Elikkä me voitais mennä vaikka vähän kaivelemaan. Meillä on kyllä kilpeä. Jos meillä on tuo armorilaita, joo. Kilpi voitais tehdä. Toisaalta on kylläkin. Tästä näin. Joo. Noin. Joo. Noin. Ostetaan tuosta vähän leipää. Pikkuisen. Tässä meillä on miakka. Joo, meillä on tosiaan vielä miakka. Toinenkin miakka. Ja joka on hieman kulunut. Mikäs tää nyt mentäisiin tota? Duudududu. Pi. Tässä on varmaan creeperi. Saattanut mä nyt muista ollenkaan. Pinin kuin. Tänne mä. Mä muistan, minä suunnassa on käyty. Vaikka tänne suuntaan. Tai ihan joen vartta pitkinä. Tai joen vierustaa pitkinä. Ja katsotaan, mihinkä päädytään. Sattuisi löytää jotain mielenkiintoista. Ja tuo mehiläispesä. Mehiläispesäpi. Joo. Ja tämä on aavikko. Tuolla. Ota tuota. Ai niin kuin. Ja nyt tuota. Voitais tehdä niin, että mä leikkaan tästä pätkän pois ja palaillaan sitten, kun löydetään jotain mielenkiintoista. Tervetuloa takaisin. Mä löysin aavikkokyvän. Mä en muista, onko mä yhtään käynyt tuolla aavikkokylässä. Mutta se nähdään pian. Ollaanko käyty täällä? Mä saisin kyllä kyläläisiä tuon omaan. Peissille. No, katsotaan, onko mä täällä käynyt. En oo käynyt. Selvä. Tää on niin kuin. No tää on yhtäkään kyläläästä. Tää on karttapöytä. Täällä tuolla ei oo mitään. Mä voitais nukkua tästä tää yö ylitte. On. Tässä. Niin. Sitten täällä on jotain. No ei täällä ole paljon mitään. Ouch.
Tää on hylätty kylä näköjään. Okei. Tää on kivasti. Smaragdia ja... Tää ei oo ketään. Tää on Kisuli. On, mutta mihin se on kyläläiset? Okei, tää on... Jäniksen. Liha? Otin tos vähän siitä lihaa. Tää on karttapöytä. On täällä kyläläisiä. Tuo on kivasti tuo... No joo. No niin, ai, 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 ai. No niin, Liparin tänne tietenkin. Voi olla kivasti. Mitäs täällä on? Tää on. Crafting table, tehdään tästä muutamat leivät. Noin. Juu. Tää on blacksmithi. Onko täällä mitään? Täällä on rautaa. Leipää. Omenaa. Obsidiania. Rauta-armorit. Jaa, mitäs sulla on tota... No joo, en mitään. Ei ole mitään vaihdettavaa. Mut sulla ei oo yhtään mitään. Tää on crafting table. Mitäs täällä on? Täällä on kans crafting table. Mä käynyt ja... Ja mitäs sulla on? Hei, Marmari. Okei. Sulla ei mitään vaihdettavaa. Tai en pysty mitään vaihtamaan. Tää on crafting table. Tästä on sitten tuolla on vielä taloja, jossa en ole käynyt. Tuonnekään luolakin. Okei. Ja niissä otti vähän damagea näköjään. Mitäs tippuu? Mitäs täällä on? Täällä ei ole mitään. Yhtikäs mitään. Tässä täällä sitten tuota. Ai. Tässä me saadaan tämä nyt. Tää tippuu tästä. Joo, mä arvasin, että se tippuu siitä. Hakataan tästä vähän. Täällä ei ole mitään yhtään. Joo, ei. Ei ole. Yhtikäs mitään. Vähän tutkimaan näitä luolia tässä. Okei, tuo ei ole mikään häppäinen luola. Ja tynkä. Täällä on jonkunlainen luola. Tutkitaan. Mitä tämä luola sanoopi? Aarteidensa suhteen vai sanooko yhtään mitään? Okay. Tää on ainakin rautaa.
Ainakin. Tämä on skelttu. Tuossa. Ai, ai, ai. Oi. Ja siitä skeltusta. Tästä väärää. Nämä hiilet. Noin. No, otetaan tästä tää rauta mukaan. Ai raudat. Tästä. Joukkoon. Tänne suuntaan. Okei, se on kripperi. Kripperi, kripperi, kripperi. Okei. Selvä. Tästä nämä raudat, sitten pi. Voitais tuota, tarvittaisiin sitten vähän keppejä. Saatiin keppi. No tästä ei. Ei. Tosta saatiin pari kepit. Aina. Siinä on nyt ainakin vähän keppejä. Aija. Tarvitaan kyllä sitten tuota lisää keppejä, että saadaan hakku tehtyä. Ja usakku tosiaankin tehty. Pippi. Laitetaan tänne nyt tuohon puolet ja toiset puolet laitetaan sitten tänne. Noin. Tänne laitetaan nämä. Ihan nämä turhat. Pip. Noniin. Ja sitten. Sitten pippi. Täällä ei ole mitään tuossa suunnalla. Mitäs sitten on täällä? Tuonne käy skelttu jaloista päätellen. Saa nyt siellä vielä olla. Koska päästään täältä kiertämään sen. Luo tästä. Okei, mitä lukkaa? Vähemmäs tuo näköjään. Okei. Dioriitti. Hämäs. Hämäsi. Mitä sä kyllä lähentäjällä teet? Kun vaarallista täällä olla luolassa. Pimeässä luolassa. Joo, ei. No, omapa syy sitten, jos satu kuolemaan. Ihan oma syy sitten. Olen varoittanut sinua. Joo. Minä varoitin sitten sua. Varhallistalla luolissa.
Vähän, joo, täällä ei ole mitään. Tuolla suunnassa täällä on hiiltä ainakin vaikka on muille jakaa. Entäs täällä? Okei, tää on ravinne. Selvä. Okei.